Avaa ikkunat! Nyt äkkiä! Aha, joku toinenkin apu! Nyt kala pois susta ja muistelemaan musiikin menneitä superhittejä. Tarjolla on ainutlaatuinen tilaisuus hankkia itsellesi kokoelma, jota ei saa mistään. The Best Of sisältää kaikki viime vuosimiljoonan parhaat superhitit, joita ilman et voi elää. Muistatko vielä nämä superhitit vuosien takaa? Muistatko vielä nämä unohtumattomat hittikappaleet? Yödin musta. Monen kohtalo on puukko tuska. Minäkin silloin iskin. Minäkin pikarilla tuikkasin. Nyt valuu Julius vaan. Missä sinä olet, kun tämä hittibiisi soitettiin? Let's do some science. Sisältää myös tuoreempia superhittejä, kuten esimerkiksi Suomirokin tähdellennon Saulin klassiset kappaleet. Hups, oho! Hups. Oho! Ja kappaleen Hei, onks tää mikki päällä? Onks tää mikki päällä? Yks, yks, kaks, yks, kaks. Mä unohdin Plektran kotiin. The Best Of kokoelma kuuluu joka kodin kalustoon. Hankin nyt sinäkin itsellesi tämä 8 CD-kokoelma.
Bobby. Parasta musiikkia sinulle ja hänelle. Muistatko vielä huippusuositun poikabändin Five Boys? I never let you go, let you go. Jäsen Gris Latino suotteli myöhemmin tentettyjen sydämiä soolouralla huippusuositella sinkullaan Oh baby, I love you too forever. Oh baby, I love you too. Oh baby, I love you too. Forever, forever. Señorita, morva. Oh baby. The best of. Sataprosenttisesti. Takuu varmasti, iskee hovimestarit, Alamu Cityn kasvatit, ringillä ajettiin, sokkarille. The best of, sisältää myös maineikkaan hovimestarit Rattrion muistolle omistetun hittikappaleen. The best of. Au. Ennen puisto vallattiin, taas katoaa kaikki kaunis. Missä sinä olet, kun tämä hittibiisi soitettiin? Minä olin vankilassa. Vieläkö muistat tämän ikivihreän? Muistatko sinä kaikki nämä unohtumattomat hittikappaleet? Eva Johnson tuli kuuluisaksi elokuvan The Day of Ends ääniraidalla. Osta, tai minun käy huonosti. Kahdeksan CD:n kokoelma The Best Of. Uskomattomaan yhteishintaan. Mitä enää odotat? Toimi heti. Tilaat heti, saat mukaan vielä ainutlaatuisen munakauhan, jolla munat on helppo nostaa vedestä. The best of! Näitkös tuon veikeän aasin tuolla sillalla? Mitä sä oikein yrität? Saisinko tarjota lasillisen punaviiniä? Arvasin, jätkä yrittää tehdä musta pilaa. Heti aletaan värisokeille aukomaan. Luuletko sä, että helpolla on värisoke, kun kaikki on aina vinoilemassa? Aina saa kärsiä. Kato nyt tuotakin, mitä se oikein sinä soittaa? Sininen ja valkoinen, hopeinen kuu, keltainen toukokuun, yellow summer, lady red, green day, black sabbatia. Tää on kyllä ihan improvisoitua bluesia. No niin! Ei tuosta nyt kannata nähdä punaista. Sullahan on asiat hyvin. Moni olisi kateudesta vihreä. Lapset huutelee kadulle, osoittelee sormella, ikinä ei tiedä minkä väristä on vaatetta on päällä. Kerran meni hautajaisiin punaisessa puussa. Maalikuvioiset paidat, ikinä ei tiedä mikä on muotia ja mikä on paskatahra. Ja kenelle tuli valkoviiniä? Otin kyllä punaviiniä.
Maalariksikin yritin. Ei tullut mitään. Maalasin viikon kunnantaloa ja joku tuli sanomaan, että käyttäisit vaan yhtä väriä. Mistä sitä voi tietää, mitä niissä purkeissa oikeesti oli? Maalasin yhden radiomaston mustaksi ja Finnairin kone törmäsi siihen. Sen jälkeen sain potkut. Sen jälkeen on pitänyt tehdä hommia pimeästi. Ja sekin on nykyään jotain harmaata taloutta. Kaverin kanssa mentiin mettälle, piti apua sinisorsia ja sekin vaan ilkku ammui jotain viherpeippua ja keltasirkkuja ja punatulkkuja ja harmaalokit pasko päälle. Viikkoon en oo syönyt mitään. Keittokirjat vaan alkoo päätä erota keltuainen valkuaisesta. Katsoit, että banaani ei ole vihreä. Mustat viinimarjat ovat terveellisimpiä. Sinihomejuusto, ruskea kastike, lisää vain mustapippuri. No ei ainakaan hae se hengitys valkosipulilta. Kallonkutistajakin sanoi, että onko näkynyt vaaleanpunaisia elefantteja. Ei oo! Politiikastakaan ei tuu mitään, ei jätä punaista vihreästä. Punavihreä, punainen risti, sinipuna, puna muuta vaan puoliksi vittuilua. Ei jätä ihoväriä ihmisiltä perussuomalaisista, joita jäseneksi. Mä haluaisin olla rasisti, mutta en pysty! Ja entä elokuvat sitten? Purppuravyöhyke, vaaleanpunainen panteri, punaisen lokakuun metsästys, kolme väriä ei erota, mustahelmen kirous, Men in Black, miehet mustissa. Arvo, mitä musta tuntuu! Minusta tuntuu! Ja, no kato tuotakin ohjelmaa tuolla. Mä oon kuullut, että teletappiakin on neljää eri väriä. Tää onks sulla lasit? Nörtti! Pleksinaama, lasisilmä, nelisilmä. Mä ikkunat putsailen. Nelisilmä, lasiturpa. Pitää mennä. Pelle! Ei olis kannattanut tulla mulle aukemaan. Sinullapa on ollut värikäs elämä. Hyvää iltaa! Seuraavaksi viikinkilotun oikeat numerot. 1 2 3 4. Raija, onks tää nyt ihan oikein? 5 6 Isämmeruutta perikingan! Jeskas loktym! Poikki, poikki, poikki! Tervetuloa antiikkia ohjelman pariin. Me olemme tänään täällä Strumpyksorin kartanon takapihalla valtatien vieressä. Ja meillä on täällä arvioitavana oikein mielenkiintoisia antiikkiesineitä. Eiköhän oteta eka saman tien sisälle. Päivää. Päivää. Minulla piti olla lasikulho arvioitavana, mutta kadotin sen. Mutta älkääs menkö minnekään, ullakoiden urho, muinaiskalujen muiskusuu. Niin käyn etsimässä sen. No enhän minä nyt pure. Joo. Päivää. Hyvää päivää. Tässä olisi tämmönen lasikulho, perintökalu. Minkähän arvoinen se oikein uo? No, katsotaan. Lannoita sinäkin, kukkapenkkisi, Tuusulan kotitilan kanankaamla. Se on hyvä. Osta Tuusulan kotitilan kana. Sano se sana! Sano! Sitä TV-si. Pane ei muka voi! On se nyt komma! Kuka se oli? Kuka peippas!
Ui, mitä? Potkutöistä taas. Aina ne vaatii mahdottomia. Rankka on ollut lapsesta asti. Kouluun piti hiihtää kesät, talvet, sudet, ulvo. Kiviä piti nostella ja puita pestä. Aina oli kylmä ja nälkä ja pimeä. Ja satoi rakeita. Mutta naapurin lapsilla meni vielä huonommin. Hetkinen, missä mä oon? Nyt oli kiire. Mikä sinulle on tärkeää elämässä? Terveys, perhe, luonto, rakkaus. Nauti yhdessä olosta. Me huolehdimme muusta, kun raha ei ole tärkeää. Pankki. Unelmatyö. Tämähän sujuu minultakin. Herätys! Herätys! Lakki päähän niin kuin olis jo! Voidaan nyt tehdä tää kunnolla! Valot! Kamera! Tervetuloa kovan koon porkkana maailman pariin. Me arvioimme tänään porkkana videon lisäksi raportaasi ero messulta ja testataan väline. Mitä? Tässä on Tiina Anneli Mykörö väkisinmyyntioista. Hyvää iltaa. Onko teillä hetki aikaa? Onko teillä puhelinta? On! No, ei siinä sitten mitään. No, kuulemiin. Mikähän tässä nyt oikein mättää? Hei, Mauno Mahdoton väkisin myyntioista. Hyvää huomenta. Huomenta. Minulla olisi tässä Pirjolahden vuosikerta tarjolla. Aha. Kiinnostaisiko? Kyllä. Pannaanko heti tulemaan? Kuulostaa hyvältä, minä otan sen. Älä huijaa! No ennen. Oikeasti nyt olisi lehtitarjous, jossa saisitte koko vuoden lehdet puoleen hintaan. Juu, kyllä minä se otan. Etkä ota. Otan. Etkä ota. On se nyt kumma. Kyllä minä sen otan. Oikeasti näin haluaa laittaa mistään. Oikeasti minä haluan sen lehden. Maksan vaikka tuplahinnan. Nyt riittää. Lopeta tai ilmoitan poliisille puhelinhäirinnästä. Alo? Maksan vaikka itse postikulta. Alo? Tiina! Alo? En jaksa enää näitä. Ja nyt puhallan pelin käyntiin. Näin peli puhallettiin taas käyntiin. Peli on puhallettu käyntiin. Komea pilli oli. Oli joo. Ja siili. Aika komeita pelaajia. Pyöreä pallo. Nahka kuulaa, nahka kuulaa. Oi, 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 oi. Katsotaanpäs ohjaaja näyttäisi tuon tilanteen vielä uudelleen. Joo, kyllä sen verran oli haipakkaa, että ei tahtoneet länsimaalaisen silmät perässä pysyä. Ei tahtoneet. No niin, eihän se maali ollutkaan. No niin, Japanissahan ei tunneta R-kirjaita. Ei. Oi, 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 oi. Ja Japanin laitahyökkäjä tiramisu filmaa. Epäurheilijamaista käytöstä. Kerrassaan, eihän urheilijat saa kulttuuriharrastaa. Ei, ja eihän ne urheilijat osaa näytelläkään.
mutta näyttää siellä olevan joku käsikirjoittajakin kentän laidalla. Kimmo, aivan hirveä puujalka. Totta, tuollaista harvoin näkee. Herrassa karvi. Sitten kaavit housuulle. No. Tuo ei kyllä lähde pesussa millään. Mutta kivasti se lämmittää. Pelikehille poikki. Vajavaisella näyttää olevan niinku hätäkentällä. Jotain hän huitoo, osoitetaan japanilaista. Tää Suomen pelaajalta, ne on kello varastettu. Ahaa, niinhän se onkin. Vajavaisilta puuttuu Rolexi ranteesta. Niin, taitaa Suomella olla aika vähissä. Aika vähissä. Kimmo. Tauno! Kovaa peliä muuten. Hei, haluaisin kuulla pikku vitsin. No kerro toki. Suomalainen, ruotsalainen ja japanilainen päättivät kerran kilpailla siitä, kenellä on kaikista suurimmat. Sitten suomalainen kaivoi esille aivan valtavan suuren. Ja siihen siili sitten sanoi, että höpö löpö, hevon kukkua, kuka niin väittää? Siili. Oi, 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 oi. Kyllä paras vitsi ikinä. Totta, totta. Kas, peli päättyi. Oho. Maalit ratkaisivat, tolppia ei laskettu. Totta, totta. Ja tulokset nähtävillä tekstiteemen sivulla 5. Kiitoksia. Seurastanne. Kuulemiin. Marson altimme ovat juuri laskeut Marsamaan pinnalle. Suora kuvayhteys on juuri muodostumassa. Herkkeis, olemme juuri laskeutuneet maaplanetalle. Oletamme kohtaavamme tänään juokkoja ja olemme valmistautumme kommunikoimaan niiden kanssa. Tämä on pieni löllätys marssilaiselle. Mutta suuri löllätys marssilaiskunnalle. Uskomatonta! Mä satoin elatidon elämää. Päivää! Olemme rauhassa. Viekää meidät jopajanne luoksi. Se ei ymmärrä. Käyttäkäämme maan kieltä, jotka opimme Nagranido-lähetyksistä. Tere! Oli korea! Oi! Onko 0-9 areenalla vapaita naisia? No, rajuiti! Juontaja, näyttääkö siinä? Rits, olen isäsi. Yritän lähikontaktia. Sen avaruuslima! Kuka matulta? Kaadui varmasti! Älä kysytellä siinä! Eikä pilasit koko kukapiipasi! Keskeytämme lähetyksen teivmisten eiliöiden vuoksi. Seuraava retki umpta lähetetään 10 vuoden päästä. Hyvää illan jatkoa!
tervetuloa luontoihin. Tässä vieressäni on dosentti Esko Kukkaro. Iltaa. Ja eläintutkija Petri Svägerholm. Svägerholm. Hei. Minä olen lyhyt. Ja otetaanpa sitten ensimmäinen soittaja. Iltaa. Olet suorassa lähetyksessä. Alo. Minä voin vastata tähän. Minulla on tämmönen vaalea kauluspaita ja tämmönen nallekuja. Otetaanpa sitten saman tien seuraava soittaja. Se oli kyllä imusiini. Aivan. Minä kun olin hautaamassa ruumiihia tuolla mehtässä, niin kuulin linnun laulua. Se meni vähän niinku näin. Grää, eiku, grää, eiku, grää. Se kuulostaa ihan kumiankalta. Mitä? Sano that. Kyllä se on ihan tavallinen supputiira. Kuunnellaanpa ääninä. No niin. Grää, eiku. Joo, kyllähän se tuo oli. Kiitoksia. Eipä kestä. Ja otetaan sitten seuraava soittaja. Ja otetaanpa seuraava soittaja. Kukapas se siellä? Huusin metsään ja sieltä vastattiin samoin. Joo, se on kaiku. Tässä meillä on kuva luonnonvaraisesta kaikueläimestä. Itse piirsin. Kaikueläimet ovat uhanalaisia. Ne käyttävät ravinnokseen ihmisääntä ja ulostavat ääniaaltoja. Jaa. Että kannattaa pistää korvat. Ahaa, kiitoksia. Enpä huutele enää. Eipä kestä. Ja otetaan sitten seuraava soittaja. Terve. Näin kalan tossa. Mikäs kala se oli? Muikku. Ja seuraava soittaja. Halo? Halo? Olette suorassa lähetyksessä. Iltaa. Meillä on tuossa pihalla 12 pitkäkorvaista olentoa. Niin? Ja ne on päällekkäin. Jäniksiä? Jäniksiä, joo. Mitä se tekee? Halo? Halo? Ne pa. No eihän mä nyt voi puhelimessa sanoa. Sano se sana! Ne on sijoita perheesi tulevaisuuteen. Aikaa itsellesi. Aikakone. Kumpa minullakin olisi perhe, niin voisin sijoittaa aikaa itselleni. Rankkaa oli jo lapsena. Kouluun piti hiihtää kesät talvet, sudet ulvo. Kiviä piti nostella ja puita pestä. Aina oli kylmä ja nälkä ja pimeä ja satoi rakeita. Mutta naapurin lasten ponilla meni vielä huonommin. Supercomputer has gone. It has over three times
I need your boots, clothes and your motorcycle. Into a student apartment. It has something to do with macaroni. Oh my god. And the zombies attack the killer flies. But now we have new problems. Oh my god. Mr. President, what are you going to do about the situation? Päätän kaikki panssarivaunut! One man. Minä olen Amerikan presidentti! Is enough. Gigantic flies have caused the rotation of Earth to cease. These events caused the pyramids to fall over and release all the mummies. My father wants to. Son, use a silver dagger to slay a vampire. My father was wrong. Mr. President, what are you going to do about the vampires? Lähetän kaikki! Loput. Martians are invading Earth. Gigantic killer snails bring destruction. The moon is falling. Killer cars eat the innocent. Gigantic killer cars are revolting. And we are out of milk. Oh my god. Small planet, big planets. Minä olen Amerikan presidentti. Oh my god. The day. Mentäiskään. Juusto. Mä vielä kerrankin ne p***sä. On se nyt kumma. No! No! Niin tuota... Ei tästä kyllä mitään saa. Jaa! No pidä siesi sitten, minä lähden tästä luomaan lantoa. Näkemiin. Plundringstöget av ene fangs var det här dumma skålen. Det var för kyllig i barn. Du sola fick man åka skidor på sommaren och vintern. Du vet vad tjänar tjänar.
man vill lyfta upp stein och väska vetran. Alltid var det bekvämt kallt och svulten och mörk. Och det haglade. Men nabobarnen har det till och med märker. Nu ska jag uppvisa alla. Kauan sitten kaukaissa galaks... Välimaan kuningaskunnassa. Mitä? Maaginen kulho on kadonnut! Oh my god! Kolme maagista kulhoa taottiin Muumiolaaksossa. Yksi lähetettiin tulevaisuuteen, yksi menneisyyteen ja yksi opiskelija-asuntoon. Kuka voisi auttaa meitä? Oli sankarien aika. Kaukaisilta mailta saapui viikinki urhea. Vem kommer med mig? Kutsuun vastasi onan barbaari. Sekä kovaksi kehitetty teinivelho, likainen Potter. Lohikäärmeen ruoksi. 7 kloonattua kääpiötä. Seikkailijoiden silmänruoksi. Bimbo Haltia. Ja sankareista suurin. Ismo Leikola. Ai mihin? No en lähe. En varmaan lähe. 11 urheaa sankaria odotti pitkä eeppinen vaellus. Seurue kohtasi sanoin kuvaamattomia vaaroja. Savu seuraa kääpiötä. Tää on just hyvä. Tämmönen musta. Onneksi sankarien apuna oli Ismo Leikola. No ei, en varmasti en lähde. Tulisin nyt Ismo. No ei, menkää sitten. Jännittävän matkan aikana romanttiset tunteet nousivat pintaan. Seikkailu vaati äärimmäisiä uhrauksia. Viilius, Lakius, Funkius! Kääpiöitä. Muista kertoa viikingille, että pitää jousta. Oikein päin. Nälän näännyttämät seikkailijat tekivät innovatiivisia ratkaisuja. Ruoka on loppu. Onneksi kääpiöitä riitti. Koettelemusten uuvuttamissa sankareissa heräsi epäilys. Järfer järvittään noi äktek! Tenet eräin tulkuin on fue kanat ala tenit fan. Krista ala maek pelekar ior talve. Om senven taper! Yhteisvoimin sankarit kävivät taistoon ylivoimaista vihollista vastaan. Taistelu oli kiivas, eikä kääpiössä säästelty. Seurue perääntyi menestyksekkäästi joka suuntaan. Viikinki eksyi metsään. Take me terveen. Ja luuli löytäneensä kulhon anastajan. Thank you.
joskus. I saw to her man, or the kid Otentikkeintiälle. Kerros kaikille. Hän oikein kansi käsi. Kerros kaikille. Mutta missäs näiden muiden juomat on? Anteeksi. Tehän olette aina saa. Mä meinaan tuu. Kuulemma teletappiakin on neljää eri väriä. Askas loodin. Onks on lasit? Älkääpäs menkö minnekään. Ullakoiden urho. Muinaiskalujen muiskusuu. Mitä nörtti? Flexina olla. Hanki sinäkin itsellesi sensori 2000. Se on pirun hyvä. Voi vii. Kenelle tuli punaviippa? Joo, meni auto ja kaikki. The secret gigantic pentagon supercomputer has gone burned! Tää on niin hyvä! Eihän tää nyt televisioon voi sanoa! Vai ei mukaan voi! Kuka? Mitä se sinä oikein soittaa? Jotain saakeli reskiriin blue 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 blue! Katsokko ei? No, hei pysä. Katsokko ättiä siitä ne desibelit asetet. It has something to do with macaroni. Oh my god. Lopeta hän ajoissa tuu. Oh look, it's a dinosaur. Käy. Mitä kääpiö tekee siellä? Mä en ota tää kirvelä savuja pois. No, no niin. Yritän vähän. Ota putosi! Vaahto karkki tulee! Mitä teemme? Vaahto karkki vastaava.
the job is attack tiger with killer flies. But now we have real problems. Oh my god! Timo, but I pysty, man! I pysty, olen rasisti! Ai, my homer! Ja elokuva! Varför gör vi det här nu, Jukzek? Son. Suck my... Tuokin tuossa, mitä se sinä oikein soittaa? Jotain sininen touko kuin keltainen... One to the future, one to the past, and one into a ping-pong. Tiina Anneli Mykere väkisin maatikkuun. Järver! Järvi heidän! Ei tuli liikaa taukoa. Nyt otetaan. No en tuu.